Huomenta päivää. Käsitelläänpä iso arvo, joka siellä kamerassa löytyy. Joko automaattisesti sitä käyttää tai sitten kuvaaja itse. Mutta ennen kuin siihen päästään selville oikein, niin ehkä hyvä kerrata hieman historiaa tässä vaiheessa. Valokuvauksen alkuajoista lähtien niin se valoherkkä materiaali on ollut hyvä tietää, siis se, kuinka herkkää se on valolle. Ja siihen on se kehitetty kaiken näköisiä asteikkoja. Ensimmäinen sellainen kohtuullisen toimiva systeemi teki puolalainen insinööri Wärnerke, miten lii äänetäänkin. Sitten tuli sen jälkeen kaiken näköisiä muitakin. Esimerkiksi Scheiner teki yhden semmoisen. Mutta sitten päästiin sellaiseen teki oikein niin standardiin, joka kulkee nimellä DIN tai DIN, joka tulee saksan sanoista Deutsches Institut für Normung. Ja tämä oli nyt sitten semmoinen asteikko, joka oli logaritminen, perustui 10 logaritmi, mikä laitetaan, log 10, eli onko se nyt 10 logaritminen asteikko, mikäli. Mutta siinä oli kuitenkin vanhoista perua ja se on sellainen kuin numero ja sitten asteen merkki on siinä, eli 21 astetta ja 26 astetta ja mitä niitä sitten olikin. Tämä oli sellainen ensimmäinen vähän niin kuin oikein niin kuin yrityksen tapainen. Sen jälkeen oli sitten kaiken näköisiä muita, oli Westonia ja General Electricia ja brittiläiselläkin oli omansa ja kuten näkyy, niin kaiken näköistä kehiteltiin. Sitten tuli tämmöinen kuin ASA, ASA. Se oli sitten taas amerikkalaisten tekemä, mitä tämä oikein äänetään, American Standards Association. No, joku tällainen. Tämä oli sitten taas ihan lineaarinen asteikko, eli se meni ihan suoraan. Kun ASA-asteikolla arvo kaksinkertaistui, niin se filmiherkkyyskin kaksinkertaistui. Se oli aika lailla yksinkertaista. 200 on 2 kertaa herkempää kuin 100. No sitten oli vielä kaikkia muita yritelmiä siinä välissä. Esimerkiksi Neuvostoliitolla oli oma GOST. Systeemissä hetken aikaa. Se oli kyllä ihan heidän käytössä, että se ei ilmeisesti mennyt rajojen ulkopuolelle. Mutta sitten päästiin tähän iso arvoon, ISO. Mites tämä nyt äännetään? International Organization for Standardization. Joku tällainen. Ja tämä on nyt itse asiassa yhdistelmä tuosta ASAsta ja DINista. Eli se pitää sisällään sekä lineaarisen että logaritmisen asteikon. Vähän ehkä nyt kuulostaa vaikealta, mutta käytännössä filmit merkittiin ASA-asteikolta tutulla 3 numerolla tai useammalla. Mutta jos ollaan ihan tarkkoja, niin siinä pitäisi olla siis se ASA-lukema ja sitten se DIN-lukema, molemmat. Ihan tarkasti niin iso asteikko olisi esimerkiksi 100/21 astetta. Tämä on niin kuin se ihan virallinen. Käytännössä filmipaketin kyljessä ei ollut muuta kuin se lukema, se ASA-asteikolta tuttu lukema. Jotain esimerkkiäkin mulla tässä pöydällä on, niin katsotaan tarkentaako tuo kamera ja kuinka nopeasti. No ja vinossakin, kun mikä on. Tuossa nyt, no siinä on nyt Akvan filmi ja siinä on kaiken näköisiä merkkejä. Tämä 24+3, eli tässä rullassa oli aikanaan 27 kuvaa, mutta tuo 100, se on nyt tämä filmiherkkyys tuossa. Sitten on, tästä löytyy Konikan, missä se herkkyys on, no 50. Joo, okei. Ammattifilmiä kulkee professionaali. Ja sitten niin ikään Konikan filmi 3200. Niin kuin näkyy, noissa on vaan tuo numero, ei siinä mitään muuta. SRG-G, mikä tässä on, niin se on taas Konikan oma merkintä.
2-4 tuossa oli ruutuja määrä, 135 tarkoittaa tätä filmikokoa, ja DX oli, että se on DX-koodattu, eli filmikamerathan sitten loppuvaiheessa niin osas lukea suoraan sitten filmin kotelosta niin sen herkkyyden. Toki sitä pystyi sitten käsisäätämään, jos tieto meni pieleen. Mutta sitten se, mikä tästä kyllä löytyy, kun oikein mennään tarkkaan, katsotaan kuinka lähellä tämä kamera tarkentaa nyt sitten, mutta tasa nyt tämä 50, tuolla noin, niin siinä pitäisi lukea iso 50/18, kun siinä nyt on, ja asteenmerkki. Joo. Eli toi on se niin kuin virallisempi tapa merkitä se. Tässä sitten taas, mitä siinä nyt sitten luki, 3200/, mikä se oli, 36 astetta. Joo. Ja tuo iso sana siinä edessä. Tässäkin oli, mikäs tää on, tuossa on iso 100/21 astetta. Eli kyllä se sieltä paketista löytyy, mutta se joutuu vähän tuolta hakemaan, se on vähän pienellä ja piilossa. Mutta tuo on nyt se iso arvo, se alkuperäinen merkitys, se on siis filmin herkkyys. Ja filmin herkkyyshän taas sitten määriteltiin, siellähän niitä kerroksia kaiken näköisiä olemassa. Yksi niistä on se valoherkkä kerros. Ja siellä on se valoherkkyys, saadaan hopeahalidin rakeiden avulla sinne. Ja mitä suurempia ne rakeet on, niin sitä herkempää se filmi on. Ja näin ollen, mitä herkempää filmi, niin sitä lyhyempi valotusaika tai pienempi aukko. Siihen se vaikuttaa. Puhutaan niin sanotusta, oliko se nyt valotuskolmiosta, mutta se nyt ei kuulu tämän minivaiheeseen. Ongelma noissa filmeissä on sitten, että kun se on tarpeeksi herkkä, niin kuin tämä 3200 tai joku muu, niin ne hopeahalidirakeiden, se koko on jo niin suuri, että se näkyy siinä kuvassa. Ja siitä tulee sitten semmoinen sanonta, että kuva on rakeinen. Se johtuu siis ihan niistä hopeakiteistä siellä sitten. Eli tässä on nyt tämmöinen historia vähän näistä filmeistä. Sitten kun filmikamerat rupesi jäämään pohjassa, tuli digikamerat, niin valmistajathan olisi voinut pistää tämän asteikon kokonaan uusiksi, ihan jo senkin takia, että koska se tarkoittaa filmiherkkyyttä ja digikamerassa ei ole filmiä, niin se on vähän niin kuin, jos se nyt väärin, niin vähän epämääräistä käyttää herkkyysasteikko, jota ei edes ole olemassa siellä kamerassa. Mutta se pidettiin kuitenkin ilmeisesti ihan sen takia, että siirtymä, nämä, jotka on käyttänyt filmikameraa, niin pystyy siirtyä digikameraan ihan suoraan ilman, että tarvitsee opetella mitään uutta, mikä on oikeastaan ihan hyväkin juttu tavallaan. Mutta niin kuin sanottu, niin se asteikko olisi voinut olla vaikka 100, ja ne olisi voinut olla sitten vaikka päivänsateita tai möpöneniä tai kissanpentuja tai jotain muuta. Ihan mitä vaan. Mutta asteikko pidettiin samalla. Arvo kaksinkertaistuu, niin se herkkyyskin siellä sitten tavallaan kaksinkertaistuu, vaikka se herkkyys on vähän väärä mun mielestä tässä kohtaa. Iso organisaatio edelleen kehittänyt tietysti sitten tällekin oman standardinsa. Mä en saanut sitä nyt sieltä ulos, kun se olisi pitänyt maksaa, mutta määritelmät mä onnistuin löytämään ilmankin. Pitää nyt oikein luntata lapusta. Nykyään tämä iso arvo, niin se on, otetaan oikein lasipoi, kun ei näe muut. Määritelmä annetaan numerical value calculated from the exposure provided at the focal plane of DSC to produce specified DSC image signal characteristics. Näin. Sitä se tarkoittaa nykyään. Toi nyt kyllä kerro yhtään mitään välttämättä, mutta tuo siis, tämä nyt olisi suomeksi, tämä olisi vissiin pitänyt kääntää ennen tämän videon tekoa, mutta tuo iso arvo on siis, jos mä nyt oikein ymmärrän tämä, niin numerinen arvo, joka lasketaan valotuksesta
joka saadaan kameran tarkennustasolta, jotta voidaan tuottaa tietty signaali voimakkuus tai mikä tuo nyt on signaaliominaisuus. Tämä on kyllä nyt niin korkeata matematiikkaa ja hienostelua, että ei tämä ehkä välttämättä aukea aloittelevalle kuvaajalle, mutta tiedättepä nyt sitten, mitä se on. Se on siis ihan vaan puhtaasti joku arvo jostakin, ja se pitäisi sitten olla jotakin, kun sitä vähäaikaisella lasketaan. No, nyt jos mennään digikameratoimintaan hiukan, niin kun siellä ei ole filmiä, mutta siellä on se kenno, ja se kenno siis tekee kaiken sen, mitä se filmi teki aikana, tai tämä on paketti, mutta siis kuitenkin. Filmillä oli, siellä oli kolme kerrosta, jotka oli herkkiä tietylle aallonpituudelle, siniselle, punaiselle, vihreälle, eli RGB, red, green, blue. Nyt siellä kennolla on ihan samalla lailla, siellä on ne kolme, tai siis nämä kolme arvoa sieltä mitataan, ja sitten neljäntenä siellä mitataan se, kuinka vahvaa se valo on, kuinka voimakkaasti se sieltä tulee. Hämärässä tilassa se arvo on pieni, kun sitten mennään ulos keskellä kesää aurinkoisella pilvettömällä taivaalla, mennään ulos kuvaamaan, siinä se arvo on sitten taas hyvinkin suuri. Ja nyt tämä arvo siis mitataan, siellä on se yksi näistä neljästä ja mittaa tätä valoisuutta. Se on se pikseli, paljon puhuttu pikseli. Nyt kun tämä tiedot on kerätty, niin no, ne RGB-arvot, niitä ei nyt tässä välitetä, kun me keskitytään siihen iso juttuun. Mutta se valoisuus, mikä sieltä on mitattu, niin riippuen isoarvosta, niin sitä signaalia sitten vahvistetaan. Mitä suurempi isoarvo kamera on säädetty, sitä enemmän sitä signaalia vahvistetaan. Siinä ei ole niin kuin yksinkertaisesti muusta kysymys. Se, kuinka paljon vahvistetaan ja millä tavalla se on sitten tuon iso standardin mukaan, se pitää mennä sitten sen mukaan, mutta se ei kuulu kuvaajalle, se on se kameravalmistaja, joka ohjelmoi sen kameran toimimaan tuon standardin mukaan. Vähän erikoista, mutta tuo kuitenkin. Ja sama juttu, niin kuin ehkä jo sähkö- tai näiden signaalien kanssa tekemisissä olleet tietää, niin aina kun signaalia vahvistetaan, niin se signaali vahvistuu kokonaisuutena. Sieltä ei voi vahvistaa vain tiettyä osaa ja jättää sitten semmoinen yhdentekevä vahvistamatta, vaan se signaali vahvistuu aina kokonaan. Se mitä sieltä kennolta tulee, niin koko se signaali vahvistuu sitten tämän standardin mukaan. Ja ihan niin kuin filmiaikana jossain vaiheessa ne hopeakiteet rupesi siellä näkymään ja kuvasta tuli rakeine, niin digikaudella on ihan sama juttu. Kun signaali vahvistuu, niin siellä ne häiriöt vahvistuu ja sitten se kuva jossain vaiheessa rupeaa näyttää kohinaiselta. Ennen sanottiin, että kuva on rakeine, nyt sanotaan, että kuva on kohinainen. Sekin on niin kuin pysynyt, vaikka digitekniikkaa siirretty, niin edelleen se analoginen juttu siellä kummittelee eri tavalla, mutta lopputulos on sama. Mutta tässä tämä nyt oli yksinkertaisuudessa. Iso arvo siis juontaa juurensa filmiherkkyydestä, mutta digikamerassa niin se on äärimmäisen rankasti yksinkertaistettuna. Se on vain signaalin vahvistusta jostain arvosta sitten ylöspäin. Toki siellä kamerassa tapahtuu paljon muutakin, siellä kohinaa vaimennetaan, sitä käsitellään ja ennen kuin se pullautetaan sinne muistikortille, mutta se nyt ei liity tähän. Kunhan nyt muistaa, että iso arvon nostaminen on signaalin vahvistamista ja se sitten jossain vaiheessa ne häiriöt tulee esiin ja kuva on kohinainen ja se ei välttämättä ole sitten taas hyvä asia. Sanotaan, että lähes aina, niin se on huono juttu, jos kuvassa on kohinaa. Mutta sellainen videopätkä näkyy tulevan 15 minuuttia täyteen pikapuoli. Eiköhän se riitä nyt tällä kertaa. Ei mitään, menkään kuvailemaan, harjoittelemaan. Minä taidan lähteä tästä nyt sitten kahville. Se on moro.